Kuulemme usein kysymyksen siitä, että minkä takia pitää maksaa siitä, että tekee vapaaehtoistyötä. Eli kuten olet varmaankin jo kuullut, olemme siis lähettämässä sinua vapaaehtoistöihin ulkomaille. Eli käytännössä työskentelisit jossakin projektissa ulkomailla, mikä sitten yrittää tehdä siitä kohdemaasta tai kohdeyhteisöstä paremman. Ja käytännössä miten se toimii, eli otetaan vaikka Kolumbia, missä pyörii Shape Columbia-projekti. Kolumbian valtio maksaa Isaac Columbialle siitä, että ne pyörittää sitä projektia. Ja sitten jos sinä vaikka menet sinne Shape Columbia, niin sitten sä vielä maksat täällä Isaac Suomi ry:lle siitä, että sä pääset lähtemään. Ja tässä tulee tavallaan se argumentti yleensä, että minkä takia mun pitää maksaa, koska mähän menen sinne tekemään vapaaehtoistöitä, niin eikö se rahan pitäisi mennä suoraan sinne projektiin? Jos katsotaan tutkimuksia ja siitä, miten NGOta tai muutostyötä pitäisi tehdä, niin silloin tavallaan se, että sun rahat menis suoraan sinne projektiin, niin tekee siitä vaikutuksesta tai muutoksen tekemisestä tosi rajoittava. Eli käytännössä mitä se tarkoittaa, että jos se olisi sun rahoista kiinni, niin sitten se koko vaikutus jäisi siihen, että mitä ne sun rahat tekee. Mutta sitten kun puhutaan siitä, että miten me tehdään tätä, eli siellä Kolumbiassa se projekti saa erillisen rahoituksen Kolumbian valtiolta. Eli käytännössä Isaac Columbia sitten vaikka maksaa esimerkiksi siitä sun majoituksesta siellä, tai siitä kun ne nappaa sut ensimmäisen päivän lentokentältä. Eli käytännössä näitä kuluja maksetaan sitten sieltä Isaac Columbian puolelta. Ja sitten totta kai myös tämä projekti tulee tekemään jonkun verran voittoa, koska Isaac Columbialla on niin sanottuja kiinteitä kustannuksia, eli niiden pitää maksaa palkkoja, niiden pitää maksaa toimistovuokraa, niiden pitää maksaa konferenssikuluja, koska konferensseissa me opetetaan meidän jäseniä, että ne pystyy toimittamaan parempia ja parempia kokemuksia teille. Ne rahat menee tämän toiminnan pyörittämiseen. Eli tämmönen on tavallaan se meidän malli. Ja koska se malli on tämmönen, että sä maksat täällä, niin sitten siellä Kolumbiasta maksaa joku toinen osapuoli, niin se tarkoittaa sitä, että me pystytään skaalaamaan sitä ylöspäin. Eli käytännössä kun Isaac Columbia tekee voittoa huolimatta siitä, että meneekö sun raha sinne, niin ne pystyy esimerkiksi sitten, kun nyt ne tekee Bogotassa vaan sen projektin, niin ne pystyy sen myymään vaikka seuraavalle kaupungille. Ja sitten nähdään se, että okei, nyt ne tekee Brasiliassa saman, nyt ne tekee Perussa saman. Niin silloin aletaan puhua tavallaan siitä vaikuttamisen skaalautuvuudesta. Ja silloin puhutaan siitä, että kun me tehdään jotain, yritetään tehdä maailmasta parempi paikka, niin me tehdään jotain isosti. Mitä enemmän me saadaan täällä rahaa, niin sen enemmän se tarkoittaa sitä, että sen enemmän me pystytään myös Suomessa tekemään sen. Kyllä, meidän pitää tehdä rahaa, koska jos me ei tehdä rahaa, niin silloin me ei pystytä skaalaamaan. Eli me ei yritetä tehdä voittoa, vaan me yritetään skaalata sitä vaikutusta. Mutta tässä nykymaailmassa, että pyörii vielä toistaiseksi rahan ympärillä, niin me ei pystytä skaalamaan ilman, että me tehdään rahaa. Ja koska me toimitaan tällä tavalla, niin siitä johtuu myös se, että me pystytään hinnat pitämään suhteellisen matalalla meidän vapaaehtoisille. Ja siitä syystä sinä joudut maksamaan täällä meille projektimaksun, mikä menee meidän organisaation pyörittämiseen.